Heippa ihanat örvelet Indika ja Starotista. Tää olisi nyt tammikuun lopulle. Joo. Kaikille elementeille ja merkeille yhteyden. Me ei ole katsottu pitkään aikaan tässä. Tää on Lightworker orakkelipakka ja tää on ihan hirveän fiksu. Ja me katsotaan nyt tästä. Eli tammikuun 2024 lopulle viestejä mun örvelöille. Jos tää valotus tuntuu vähän hassulta tässä videossa nytten, niin se johtuu siitä, että se on hassu. Jos on heti vieressä ikkuna ja siellä alkaa tulee hämärä ja sitten täällä on kaikkea juttuja, jotka heittää varjoja mulle. Mulla on toi rengasvalo tossa. Noita valoja tulee vähän joka puolelta. Mutta pääasiat jotain näkyy. Tammikuun loppu 2024. Mitä viestejä mun örvelöille? Tekää mä kanavan opettamme viestejä örvelöille viestejä. Tammikuun 2024 loppuun. Se tuli sieltä. Hold your center, eli pysy keskuksessasi, numero 34, eli 3 plus 4 on 7. Joo, katsotaan. Täällä on aika paljon tätä tekstiä ja mä kääntelen sitä teille hienosti suomeksi tämän mukaan kun luen. Niin katsotaan, luostetaan nyt kokonaan vai en. Saatte tarkastella sitä. Nämä on tosi kauniit ja värikylläiset nämä kuvitukset. Eihän se heijasta se valo mistään. Ei tarvitse heijastaa pahasti. Olet nyt oppimassa luottamaan sun omiin vaistoihisi. Ottamaan oman matkasi sellaisenaan ilman, että vertaat sitä muiden elämän matkoihin. Maa tarvitsee sinun valoasi, sitä valoa, mikä voi tulla vain ja ainoastaan sinulta. Sinä voit tarjota niin paljon vähemmän, jos sinä yrität mätsätä sinun kauneutesi siihen, mitä muut sanovat pitävänsä kauneutena. Monet sielut, jotka olivat erilaisia ja uniikkeja, eivät myöskään ollut ymmärrettyjä, tiedostettuja ja arvostettuja sellaisenaan, kun he olivat lapsia. Sen sijaan heitä rohkaistiin mukautumaan, muuttumaan, olemaan jotain muuta kuin heidät oikeat, aidot, itseensä, että heitä voitaisiin rakastaa. Tämä voi olla vaikea kaava rikottavaksi. Mutta se aika on nyt sulle rakastaa itseäsi ja kunnioittaa itseäsi sellaisena kuin olet. Sinä olet kaunis. Sinun ei tarvitse muuttua kenenkään takia. Ja etenkään sinun ei tarvitse muuttua jumalallisen vuoksi, Jumalan, Jumalten, universumin, mitä tahansa sä haluat kuttua sitä. Sen sijaan sua rohkaistaan tulemaan jopa enemmän omaksi itseksesi. Pidä oma keskuksesi nyt. Äläkä anna muiden ravistaa sinua epäilyksen tai ärsytyksen tai kateuden tai pelkojen kautta. Se, että voit pitää oman keskuksesi, tarkoittaa, että sinä ymmärrät oman arvosi. Ymmärrät oman oikeutesi olla olemassa ja kukoistaa. Ja hyväksyä sen rakkauden, joka sinut loi
että sinä voit täyttää sinun oman jumalallisen kohtalosi. Anteeksi, jos tämä menee tälle vähän pätkittäin. Tämä on hirveän hienosti kirjoitettu, silleen hienolla englannilla. Tämä orakkelikortti tuo sinulle vahvistuksen. Sinä olet oikealla polulla. Sitten näissä käännettyi sivua. Älä vajoa takaisin pelkoon tai epäilyksiin, helpottaaksesi syyllisyyttä tai tehdäksesi muiden olon helpommaksi. Se ei ole itsekästä, etkä ole kova, kova, huonolla tavalla kova, jos näytät tätä vahvuutta. Sinä voit arvostaa itseäsi korkealle ja olla samalla lempeä ja rakastava toisille. Osana sinun henkistä koulutustasi, sinun sielusi oppi avautumaan, oppi vastaanottamaan ohjausta ja kanavoitua paranemista. Tämä on sitä, mitä sä tarvitset, että sä voit toimia parantajana, kanavoijana tai valotyöntekijänä tai millä tahansa, jos tää on jotain, mikä sua kutsuu. Tässä mehän kauhean kalpeelle tässä valossa näytähän mä. Sinä olet täällä loistaaksesi valoa, ollaksesi majakkana toisille. Majakat eivät pyydä lupaa loistaakseen. Se seisoo aloillaan, loistaa uskollisesti ja ne, jotka tarvitsevat sen valoa, se ohjaa nämä etsijät turvaan. Älä menetä uskoa itseesi, rakas sielu. Tiedä, kuka sinä olet. Ole vahva. Kunnioita sinun omaa sisäistä kauneuttasi ja omia henkilökohtaisia rajojasi. Sinun täytyy tuntea olosi turvalliseksi, että voit sanoa ei yhtä paljon kuin tiedät, milloin sinun pitää sanoa kyllä, kun sinun sydämesi ohjaa sua tekemään niin. Ole aito itsellesi. Tässä olisi ollut tätä tekstiä vielä, mutta mä loikkasin vähän sen yli. Tuosta me nyt saatiin kuitenkin se idea. Tulee mieleen se semmoinen ohut kohtuuden energia. Katsotaan taas Golden Universal Tarot pakasta. Mitä viestiä mun örvelöille? Tammikuun loppuun. Uniikki kaunis sielu. Toivottavasti toi resonoi ja kolis mahdollisimman monen kanssa toi viesti. Se puhuu myös siitä, miten meidän pitää olla tässä jatkuvassa, loputtomassa nyt hetkessä. Ei menneisyydessä eikä tulevaisuudessa, vaan tässä nyt hetkessä, omassa keskustassa, keskuksessa. Nyt se heijastaa. Lanttien ässä. Tulevaisuus. Häikäisee. Oh god. Käänteiset rakastavaiset. Mm-hmm. Käänteinen mallien kasi. Ja maavikko. Milloin meille tuli maavikko taas nyt tässä? No joo. Täällä on jotain, mikä on vähän horjuttanut, mutta sulle on tulossa jotain hienoa, arvokasta ja kaunista. Se on se golden opportunity, mitä tää lanttien S edustaa. Se voi olla sisäänkäynti, kirjaimellinen ovi uuteen. Tai sit, jos ei ole kirjaimellinen, niin ainakin se on kuvannollinen. Eli astutaan johonkin uuteen. Tämä on se siemen, mistä me pystytään kasvattaa asioita. Kovalla työllä, sitoutumisella, ahkeruudella. Tämä meinaa nyt sitä luomista.
Käänteisrakastavaiset, tämä saattanut olla jollain oman itsensä kanssa vaikeuksia tämän oman feminiinin ja maskuliinin välissä. Ehkä se, miten täällä puhuttiin, että ootko sä ollut liian kiireinen toteuttaaksesi muiden haluja tai toiveita tai pyrkinyt tekemään liikaa sitä, mitä sä oletat, että sulta haluttaisiin. Että sä oot itse oman itsesi kanssa täysin epätasapainossa, sun feminiini ja maskuliini on epätasapainossa. Joillekin tää, ja niitä rajoja todellakin, niitä omia rajoja myös, joillekin tää voi mennä kirjaimellisesti ehkä toisen ihmisen kanssa, että asiat ei oo tasapainossa. Edelleenkin, voiko tää ihminen edustaa sitä, kenen takia sä oot ollut joku muu kuin sä oma itse. Joku, kenen kanssa sä koet olevas joku muu kuin oma itses, koska siellä saattaa olla pelkoa, että omana itsenässä et riitä tai et ole tarpeeksi hyvä. Mutta siellä kuitenkin sisimmässä tiedetään, että jos se yhteys pysyy yllä vaan siten ja vaan siinä tapauksessa, että sä muokkaat itsestäsi jonkun toisen mieltymyksiin paremmin sopivaksi, niin silloinhan se ei ole sinä. Sä rikot silloin ittees vastaan, samalla tavalla kuin sitä toista vastaan. Keskiössä on maljojen kasi käänteisenä, ja maljojen kasihan puhuisi, maljojen kasi puhuisi siitä poismenemisestä. Se onttotilanne, mikä täällä on selkeästi, niin käännetään sille selkä. Halutaan tehdä selkeä elämän ja tapojen muutos. Elitään sitä, mikä oikeasti täyttää, mutta kun se on käänteisenä, niin se saattaa meinata, että jollakulla on vaikeuksia tehdä tätä. Ja minkä takia? Edelleen sillä voi olla se pelko. Pelko, että musta ei tykätä semmoisena kuin mä oon niin kuin oikeasti aitona. Että mä jään yksin, mun työkaverit ei ymmärrä mun juttui, tai mun kaverit ei ymmärrä mun juttuja, perhe, tai kumppani, tai potentiaaliset kumppanit. Ja tässä maailman nykytilassa se on ihan totta, niin kuin tässäkin sanottiin, että lapset tavallaan lapsesta asti tämmöiset erikoiset, ja me ollaan kaikki erikoisia ja erityisiä, mutta you got the point. Ne kasvatetaan tavallaan pois siitä omasta erityisyydestään. Pelko, siinä on varmaan jonkinlainen halu suojella, että sä sovit joukkoon, että sä et ole erilainen, että sä et jää yksin, että sä menestyt, että sä tuotat. Ja sitten ne meidän sisäiset lapset, jotka ei koskaan saanut kasvaa tai tulla sellaisiksi, kun ne oikeasti kuuluu tulla, tai niin kuin me ollaan, niin kuin meidän kuuluisi olla, niin ne itkee nyt siellä. Ja ne yrittää nyt epätoivoisesti sitten tällaisilla keinoilla saada sitä hyväksyntää tai yhteenkuuluvuutta ihmisten kanssa, jotka meille ei välttämättä oikeasti resonoi, koska me ollaan tehty, muokattu itsestämme semmoisia, niin kuin me oletetaan, että meidän pitäisi olla, tai me oletetaan, että ne tykkää meistä sellaisena. Tämä on nyt tosi spesifi viesti näköjään. Se joko resonoi tai se ei resonoi. Jos se ei resonoi, niin se ei resonoi. Silloin tämä viesti ei ole sulle. Mutta täällä puhutaan taas tästä luomisesta. Täällä on myös tämä maagikko. Eli se nyt hetki, mistä mä jo kiljuin äsken, se sun oman keskuksen löytäminen, sen sun todellisen itses löytäminen ja sinä nyt hetkessä oleminen. Sähän et luo menneisyydessä, etkä sä luo myöskään tulevaisuudessa, vaan sä luot nyt. Sä luot nyt, ja sä, kun sä oot siinä sun nyt hetkessä, tässä maagikonkin yläpuolella on tää ikuisuuden merkki, menneisyys, nykyisyys, ja tässä silmukoitten välissä, tässä risteyskohdassa on se nyt hetki, siinä meidän kuuluu olla. Ja sä oot siinä nyt. Kun sä oot pysähtynyt nyt vaikka tämän videon äärelle,
niin sä oot nyt siinä nyt hetkessä, kun sä keskityt tähän videoon, kun sä kuuntelet mun kälätystä, katot mun turpaa, niin sä oot siinä nyt hetkessä. Ja silloin ne asiat, sä oot siinä keskustassa, silloin ne asiat pääsee tavallaan, ne pääsee liikkeelle. Silloin sä et roiku menneisyydessä tai murehdi tulevaisuutta. Ja silloin se sun korkein paras, sun jumalainen polku, se lähtee silloin niin kuin purkautumaan ja avautumaan sua kohti. Maagikko on oma autenttinen itsensä. Hän tietää, että hänessä on kaikki. Hänessä itsessä on kaikki elementit ja hänen ympäristössä on kaikki. Että se saa sitä elämästään sen näköistä, kun hän sitä haluaa. Maagikko ei miellyttele ketään. Mutta jos me ollaan täällä tilassa, tavallaan se jonkinlainen roolipuku päällä tai maski päällä, tai meillä ei edes pakko olla mitään roolipukua, mutta se vaan voi olla sitä, että me tukahdutetaan puolia itsestämme. Että ei olla vaikka ihan niin hupsuja tai höpsöjä tai hörhöjä, mitä niin kuin tuntuisi olla, koska no ne ajattelee, että se on lapsellista, jos mä menen tekemään lumienkeleitä tai laskemaan tota liukumäkeä. Esimerkiksi mä lasken liukumäkiä ja mä teen lumienkeleitä. En mä usko, että se on lapsellista. Se on ehkä lapsen mielistä, mutta se on kauhean mukavaa. Mä rakastan tehdä lumienkeleitä ja lasken liukumäkiä. Ja sitä paitsi mä huomaan, että jos aikuiset ihmiset näkee toisen aikuisen ihmisen tekevän tollaisia asioita, no okei, no joko A olettaa, että mä oon humalassa, tai B, ne nauraa. Se ilahduttaa näitä ihmisiä. Jotkut joosus kattoo vähän pahasti, mutta silloinkin ne saa mun puolesta kattoa, koska mä en tee sitä niitten takia, mä teen sen itteni takia, koska musta on kauhean kiva tehdä lumienkeleitä. Mut sit kun näitä näkee, ketkä kävelee ohi, niitä saattaa naurattaa, ne saattaa hymyillä. Jos ei muuta, niin se on pelkästään se syy, että miksi on kauhean kiva tehdä lumienkeleitä. Ehkä joku innostui itsekin tekemään lumienkelin. Mutta tämä tämmöinen. Pitääkö sieltä itsestään tavallaan tukahduttaa jotain puolia, että sut otettaisiin vakavammin tai sä et vaikuta tyhmältä tai lapselliselta tai jotenkin sekavalta? Niin tämä nousee nyt täältä jotenkin hirveän vahvasti. Sulla on kullanarvoisia tilaisuuksia joka päivä. No isoja ja pieniä. No ovia, sisäänkäyntejä uuteen. Ja sä tiedostat, ainakin joku sen tiedostaa, että se miten asiat tai jutut tai yhteydet tai suhteet tai työpaikka tai whatever, miten tää sulle resonoi, mikä tää sulle on. Sä tiedostat, että siinä ei oo hyvä. Tässäkin on muuten sisäänkäyntiportti. Mut silti sitä ei pääse pois. Me ei muuten tarkennella näitä, jos te hiffasitte jo. Luo siitä sun nyt hetkestä just niin hölmö, just niin ilostuttava, just niin kiva, kun sä haluat tehdä. Noudata niitä typeriä päähänpistoja, että mä meen keinumaan tai mä teen sen lumienkelin tai mitä tahansa. Pienessä ja isossa sun ympärillä on tilaisuuksia. Sulla on tulossa koko ajan isoja tilaisuuksia. Sulla on sisäänkäynnit olemassa nyt siihen sun oman luojattaren ja luojan todellisuuteen. Se on tässä näin. Katsotaan energiaorakkeli pakasta tänne loppuun vielä. Vielä tammikuu 2024. Onko mä sanonut joka kerta tähän mennessä vuosiluvun oikein? Ehkä. Mitä viestejä energiaorakkelille?
Walking away. Tässä on nyt tämä, mulla on tästä aina sama vipa kuin tästä maljojen kasista. Mutta se on täällä nyt ihan oikein päin. Irti päästö ja eteenpäin liikkuminen. Tämä kortti näyttää meille jonkun astuvan pois nykyisestä tilanteesta. Hän on sulkemassa porttia takanaan, samalla kun hän liikkuu poispäin kohti usvaista, tuntematonta tulevaisuutta. Täällä on taas portti! Meillä on nyt 3 porttia täällä. Tämä kortti paljastaa, että nyt voi olla aika sulle tehdä samankaltainen päätös. Voi olla jotain, minkä kanssa sä olet valmistunut, minkä sä olet saanut valmiiksi. Ehkä joku ura, tavoite, ihmissuhde tai minkälainen tahansa pitkäaikainen kokemus. Tilanteen tuttuus voi tuntua turvalliselta, mutta sä olet nyt valmis tutkimaan vaihtoehtojasi aukenevalla tiellä. Todellisuudessa, tosiasiassa, tärkeä uusi alku on nyt käsillä. Kullan arvoinen. Tämä kortti kertoilee myös, että nyt voi olla hyvä aika päästää irti jostain vanhasta tavasta, emotionaalisesta kaavasta tai väärästä uskomuksesta. Ei väliä, kuinka syvälle joku negatiivinen kaava sulla saattaa olla. Nyt sulla on voimaa vapauttaa se ja liikkua eteenpäin vapaampaa, terveellisempää tietä. Olkoon tämä sisäisessä tai ulkoisessa maailmassa, tämä kortti kertoo sinulle, että sulla on nyt kaikki valmius ja resurssit kävellä pois vanhasta ja liikkua kohti uutta. Mun mielestä ihan hirveän kiva viesti. Kertokaa, mitä tää herättää teille. Niin kuin tiedätte, musta on aina kiva kuunnella teidän kokemuksia. Miten nämä tulkinnat kolisee vai koliseeks ne ollenkaan. Kiitettekö, että mulkoilla tänne asti. Hei, pistä kanava tilaukseen, jos sulla on iso näyttö tai koko näytöllä tää, niin about jossain tossa saattaa nyt olla se subscribe-nappi, mä osaan englantia, mistä voit helposti liittyä kanavalle. Kun meille tulee 4000 tilaajaa täyteen tänne YouTubeen, niin mä pistän arvontaa pystyyn tilaajien kesken ja myös ehkä jonkinlaista liveä voitaisiin suunnitella myös tilaajien kesken. Mua pystyy seuraamaan TikTokissa, Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja hei, seuratkaa erityisesti mun Instagramia, tarinoita. Mä en ota tällä hetkellä vastaan tulkintatilauksia varsinaisesti. Mä saatan välillä napata yhden tilauksen sieltä tai täältä, eli mä ilmoittelen niistä Instagramin puolella paremmin. Mut näillä mennään. Te olette mulle ihan kauhean rakkaita. Pitäkää huolta ja nähdään taas. Moikka!